Mä vitti tohosta pamauttaa. No itseasiassa pamautetaan, jolo. Mä osuin omaa. Double kill, tapoin omani. No niin, morjesta. Se on Teri täällä näin. Tervetuloa Teri Pelaa-sarjan pariin. Ja tänään on vuorossa Worms Battlegrounds, eli Worms-peli. Eli nämä on semmosia, missä madot soti, jos en joku vielä tiennyt. Nämä on 2D-kuvat, niinku 2D, on näitä vissiin 3D-näkin on. Mä en oo ite yleensä niinku välittänyt niistä 3D-Wormsista. Nää 2D-Wormsit on ollut mun juttu. Itseasiassa ensimmäiset niinku noi pleikkapelit, mitä mä oon pelannut, niin on Wormsia. Worms Armageddon ja Worms World Party, että on jonkun verran tuttuja tää kyseinen pelisarja, mutta tätä mä en oikeastaan yhden local playin pelasin tossa noita botteja vastaan ja voitin just ja just. Ja mä ajattelin, että pistää nyt haastetta kehiin ja mennään tänne PSN, eli multiplayeria. Ei mä nyt ainakaan mikään ranked match. Vedetään toi quick match ja mennään kattoo, jos mä voittaisin jonkun pelissä, online pelissä. Oh my god. Quick match, dead match, forts. Mä en tiedä mikä tää forts on, joten mä otan ton dead matchin. Herra jumala, siis tässä on mitä? 3 pelaajaa, tässä on joku legendaarinen klassi. Mä tuun varmaan ottaa aika pahasti turpaan. Mä oon ready. GG on mun tiimin nimi ja näkeeköhän täältä mun Worms ei ollenkaan. Näillä on kunnon customoit, mulla ei oo. Mulla on aika härät nimet näillä, niin. Pystyn mä täältä. No, mä näytän ne pelit sitten, kun päästään peliin. Okei, mä otan tämmösen viikinkin maailman, tässä saa tällä valita. Painetaan kontinua, tää näyttää hyvältä. Oh my god, päästään peliin. Elikkä tää on nyt 1v1. Hirvee tuskallille on tää peli. Attention. Okei, elikkä Kingstoni menee, elikkä tässä näkyy Wormsien nimi. Habibi, ammattimies, gona pappa. Meillä on joku legendaarinen toi asevalikkosysteemi. Mä en tiedä, meillä on vissi sitten aika paljon näitä aseita. Katsotaan, onks tää... Ai kamala, 200 HP. Nää on muuten ihan sikana HP:ta. Kyllä. Mulle yhtään noita kustomointi juttu. Mennään lyömään tota... Onks mulla pesari täällä ollenkaan? Miksei täällä ollenkaan näitä shotgunneita sun muita? Mä en tiedä. Mä menen lyömään sitä turpaa, musta tuntuu siltä. Hop. Jakso, kato hypätä. Terve, Floris. Mulla olisi vähän sulle asia. Ottaisitko sä tästä näin? Karate Kid, Fire Punch. Let's do this. Bam, son! Paljon saatti osumaan? Hop. 30 vaan. Aika vähän otti muuta. Elikkä mun olisi kannattanut ampua sitä singolla, niin se olisi ottanut enemmän osumaa. What's in store this time? Onks tässä niinku, että joka vuoro tulee lisää aseita auke? Okei, tää on aika ammattimies. Elikkä toi oikees yläreunassa näkee, että paljon täällä tuulee. Oho, se oli pieni lagi. Pieni lagi oli. Elikkä se vaikuttaa kaikkeen, mitä sä heität granaatteja, pyydät ilmatukea. Niin toi tuuli vaikuttaa siihen, että sun pitää vähän niinku ottaa sen mukaan. Kalas, aukisko tää nyt jotain lisää aseita? Olikohan tää clusterpommi ollenkaan tässä? Ui, kamala, täällä on halleluja! Pitäisikö mun heittää halleluja? Mitä musta tuntuu, että mä heitetään kumminkin huuti? Tästä on säädetty, ei saakaan tästä säädetty aika. Tää tekee kyllä aika paljon. Ui kamala. Musta tuntuu, että mä heitän konapappaa täällä. Vedetään riski. Oi. Kato, se osuu siihen. Box! Toi on niin legendaarinen. Toi on niinku yksi legendaarisimmista, niinku mitä Wormsissa on toi. Halleluja! Ja banaanipommi samoin. Mä en tiedä, onko siellä Wormsilla mitään eroa. Ainakin noi isoimmat maudot liikkuu paljon hitaammin. Et kestääkö ne sitten enemmän osumaa tai jotain vastaavaa? Mä en ole ihan varma. Tosiaan sanoin aikaisemmin, että oon pelannut Armageddonia ja World Partia, niin. Niissä ei ollut mun mielestä mitään tämmösiä isoja Worms. Kaikki on niinku samanlaisia. Se oli mun mielestä hauskinta, kun... Mitä tää tekee? Miksi tää ampui tonne noin? Miro on täällä näin piilossa. Okei, me päästään nyt Habibin. Ei, kun se oli täällä iso mies. Vitsi, tää liikkuu hitaasti. Mä en tiedä, pitäisikö mun vetää tätä turpaa. Oliks täällä kaikkea näitä... Onks tää aasi? Bowvine Blitz. Mä en ihan varma. Ja on jotain ihan uusia aseita tänne on kyllä tullu.
Mä en tiedä, pitäisikö mun vaan vetää turpaan sitä. Mikä tää? Teleportti. Täällä pystyy vaihtaa vörmssiä. Joo, teleportti ase. Okei. Okay. Mä taidan vaan lyödä tätä näin. Bam, san. Huikamalla hypätään tänne kuoppaan, ettei olla ihan slumpulussa. Tää on kyllä aika hyvä heittää banaanipommi tohon kolmeen, jos on Floriksen vuoro. Okei. Okay. Break lead. Leg, Josh. Mä tykkäsin niissä, kun niissä pystyy vaihtamaan suomen kieltä. Nää puhuu niin häröjä suomen kieltä, kun ne oli niinku... Tilasit Airstrikein, niissä oli just sillä... Ilmatukee! Näköjään muuta niissä oli. Se ilmatuke on niinku jäänyt kaikkein parhaiten mieleen. Okei, okay, tää tilasit varmaan jonkun... Minkä? Mikä tää on? Ammu ittees sillä, oh my god. Heittääks tää joku jättipommi tänne? Tää on joku ihan uusi juttu. Mä en tiedä yhtään mikä tää. BAM! Vai oliks se vaan joku normigranaatti, minkä pystyt olla helpommin heittää? Joo. Siltä se vähän vaikutti, että se heitti vaan normigranaatti, mikä on niinku... helpompi heittää. Okei, sinne tuli... Sinne tuli toi. Mikä tää oli? Siitä saa hiilinkiä. Mä taidan vaihtaa wormsia. Mä haluan käyttää tätä miroa täällä. Elikkä... Millä tää vaihto? X-llä. Ei! Käyttikö se? Voi vitsi, painoin mä jotain väärää. Joo, mä painoin väärää nappulaa. Mulla meni toi nyt hukkaa ihan täysin. Mikäs tää on? Kamikatse. Onko tällä joku vehje, millä tää pystyy niinku muurantuu tosta läpi? Mikä tää on? Blowtorch. Oh my god. Käytäks mäkin tän granaatti? Boggy B. Okei. Okay. Mikä tää on? Okei. Okay. Miten tätä ohjataan? Ilmeisesti nuolilla. Joo. Oi, nyt loppuu aika. Oh my god, mä en tiedä osuuko se. Aika! No, vähän kutitti vaan, Jossia. Piru viekä, mulla loppuu aika. Tois mukavampi, jos tässä olisi 90 sekkaa aikaa, niin... Kerkeis vähän miettiä, mitäköhän tää meinaa tehdä. Älä vaan heitä mitään banaanipommia. Okei, tää ampuu singolla. Mitä sä ammut singon? Ah, vaihto halleluis! Seitävi, johonkin kuulu lähti. Rupesit ollaan inise. Okei, se ei kuollu siihen. Saanko tuolta, tuolta saa vissi jotain aseita. Dyn. Yes sir, gonna pappa. Mitäs me tehdään? Katsotaas mitä täällä on. Uskaltaisko tänne... Ois ihan läpällä yrittää heittää ton banaanipommi. Mä en oo ihan varma paljon tässä tää räjähdysaika. Okei, tässä on säädetty, että hyvä. Elikkä 5 sekkaa, niin tää räjähtää. Kokeillaan tällään näin. Hoppista keikkaa! Box! Justiinsa siihen, nice! Oh my god! Se osu aika nappi. Osuiko noin liekit vielä tohon? Osu. Oisko se kuolema sulle? Se otti noin vähän lämää. Mitä ihme... Eikö mitä? Jäi sille 2-7, no niin. Se vaan vähän lagas. Lagasi vaan. Meikäläinen on ainakin voitolla. Dyn. Tässä meinaat tehdä. Mennäkö ampuu singolla? Saat aika pahasti siellä kuopassa. Mitä se meinaa tehdä? One donkey. Ja se pyyhy. Hyppi hyppynarulla. Dyn. Se miettii, mitä se meinaa tehdä. Hei, kaveri, ui. Se ampuu singolla. Se ampuu ton päälle. Ei siinä ollutkaan mitään. Osuuko? Ei osunut. Huh. Se kävi lähellä. Ammattiväessä, ois voinut kuolla. Kenes vuoro sitten? No niin, päästäisikö me tosta Floriksesta vihdoinkin ero? Dyn. Mä en tiedä oikein mikä olisi hyvä, millä mä saisin nyt aika varmasti tapettua. Kun ei mulla oo haulikkoakaan. Tää on mikä tää? Buffalo! Se mä muistan, että tässä oli se lammas ainakin niissä vanhoissa. Taisko mun vaan lyödä se tonne kuoppaa? Mitä huti? Et oo tosissas. Dyn. Mä olen noobi. Nyt se on varmaan Floriksen vuoro. Ei ole luonneksi, hyvä. Hyvä homma. Se oli aika noobi movie. Tässä singolla meinaat osasti sinne.
sitten vielä käytävä singolla. Älä vaan sano ton Miron vuoro. Ready for the action. Nyt, nyt jos menee huti, niin vitsi mä huuda. Elikkä action. Ei kuollu varmaan. 30 menetti. Paljon menetti? 35. Damn. Nyt se on Floriksen vuoro. Se tuli healttia. Okei, se ei ollut, se ei ollut sen vuoro. Hyvä homma, hyvä homma. Mitä se meinaa tehdä? What are you going to do? Se oli kyllä Armageddon oli hyvä, kun siinä pystyt tilaa sen niinku maailmanlopu. Elikkä mä tykkäsin tehdä sillä, että mä porasin ne kaikki madot tonne jonnekin maan alle. Ja tein kaikkee, mitä ne on semmosia esteitä tohon eteen. Ja sitten tilasin maailmanlopun, niin en mä, kestikö se joku minuutin tai kaksi. Elikkä tuolta tuli niinku ylhäältä semmosia isoja pommeja koko ajan. Ja sitten oli hauskaa katsoa, että jääks mikään Wormsi eloon. Ele hypi hyppimänä rulla. Sulla loppuu aika. Aika kova tuuli tonne oikeaan. Nössö. Se ei keksinyt mitä se tekee. Eikä, sit se on Miron vuoro. Mitäkö tää Miron rupeis tekee? Mitä tää Miron rupeis nyt tekee? Mikä tää on? Pystyykö... Okei, okay, tää tilataan ilme. Eiku hetkone. Nope. Mä en tiedä mikä aset tää on, niin mä en uskalla käyttää sitä. Mikäs tää on? Super sheepi. Osaskohan tää lentää? Mä en oo ihan varma. Joo. Joulo, täältä tullaan nyt. Oh my god. Mä vittin tohon sitä pamauttaa. No itse asiassa pamautetaan, jolo. Mä osuin omaa. Double kill, tapoin omani. Tuo oli hyvä, tuo oli hyvä. Kuolisiks sääkin? Joo, minus saved. Ui, like in the taste, sain joku trofin tästä pelistä. Kingston. Uspi muistitikku. Kingston. Mitäs tää meinaa tehdä? Hot. Oi, ei jaksa hyppää. Pitää mennä toisinpäin. Se meinaa tapu singolla sinne. Tää on nyt ihan kyllä kaikista terävin jätkä tää, ketä vastaan mä pelaan. Mä olisin olettanut, että tää tulee joku ihan pro jätkä, mikä on hakannut tätä Wormsia 5 vuotta putkeen. Tai milloin tää on julkaistu. Sitten! Pitäisikö ihan läpä lähettää uusi banaanipommi tonne noin? Pistää siihen 5 sekkaa. Joo, tästä menee uikamalla. Nyt meni vähän, ei! Sopivasti! Ei! Box! Osu ainakin yksi banaani. Yksi banaani osu siihen, nice. Se taisi kuolla siihen. Miinus 70. Nice. Nice. Kyllä mä oon ammattimies, kun mä voitan tän näin. Ekan pelin tässä näin. Yes, sir! Tässä sä meinasit tehdä. Mirro on täällä. Mitä se teki? Se luovutti! Se luovutti! Vitsi mikä nössö! Bye bye! Mä sain yes! First of many! Mä sain trofin tästä näin. Nice! Mennään vielä pelaa yksi peli. Alright, täällä ei tänny yhtään pelaajia tuolta multiplayerista. Aina kun mä menen sinne, niin ei niinku ne afkaa vaan siellä, ne ei tee yhtään mitään. Peli ei lähde käyntiin, niin mä menin tämmöseen kuin Worms, mikä Worm Ops, niin pelataan nyt täältä. Bazooka Botans. Täällä vissiin opetellaan sitten käyttämään näitä bazookoita tai näitä aseita, mitä täällä nyt onkaan. Jetpacks are fab for ensuring you're the only one who gets out alive of the beautiful ancient monument you've just bazookaed to Kingdom Come. Master both devices, why don't you? Okei, okay. Pitääks mun käyttää nyt jetpackia ilmeisesti? Niinkö se sano mulla? Ei ole ongelma. Kyllä, mulla on täällä jetpackia sinko. Joten eiköhän ruveta näitä botteja. Mä en tiedä hyökkääkö nää mun kimppuun ollenkaan. Jotenkin mä oletan, että ei. Osuisinko mä tosta tohon noin? Vähän ylemmäs, noin. Box! Se oli 19, nice! Se kuoli siihen. Käykö nää mun kimppuun oikeesti? Ui, se tippu kivi! Mitä ihmettä? Ei nää käy ees mun kimppuun, okei. No sittenhän tää
helppo homma. Kuolenkohan mä tosta, jos mä tipun tohon noin. Oi. Noin ainakin, on hittiä. Ei mennyt ihan täydellisesti. Oi että, ammutaan toi nyt tuosta pois. Oi. Hoppista, pääsemme tähän ylös. Come on, päästä mut siihen ylös. Ui. Sitten mä poisin suokin singolla ihan justiinsa. Mä vaan halusin vähän niinku tonne rauhaan. Elikkä tuonne. Oi. Pystyisinkö mä tästä ampusta sillä, että mä satutan itteeni? Come on. No, ei pääse. Jos mä käyttää tähän jetpackin. Mä oon ihan varma, että mä otan ite osumaan, jos mä ammun tähän näin. Din. Kyllä mä, oho, väärä nappula. Käytän jetpackin, että mä pääsen tuohon ylemmäs. Noin, saanko tästä uuden jetpackin? Joo, siitä sai uuden jetpackin. Sitten voidaan ampua sitä singolla. Nää on nyt jotain ihan helppoa, kun nää... Ai niin, olisahan mulla ollut tossa laskuvarjo, piru viekö. Box! Ui! Paljonko täällä on vihollisia? 10, 10, 10, 10, 10. 1, 2, 3. Oliks täällä vielä 4, 5, 6, 7 vihollista? Ei ole ongelma. Tästä on pysty vissi aika lailla suoraan ampu tuohon. Täällä ei edes tuule ollenkaan. Oi! Dydydydydydydyn! Nuhuuui! Ammattimies! Ja sitten pitää käyttää jetpackia. Anna panna tuota starttia vai mikä toi on. Tässä on panna ympyrä. Ympyrä on tässä tää valikko, millä saa toi jetpacki. Moi! Sitten nää... Ui! Just riitti. Pitää uudestaan käyttää toi jetpackia. Moi! Mennään tänne nää. Ui! That's cute! Moi. Sitten on mun taas singolla näitä matoja. Ottaappa siitä. Box! Joskus kun ampuu tolleen vähän alaspäin, niin se voi osua tosu alla olevaan niinku, mikä toi on. Alueeseen sen räjäytät periaatteessa itse siinä. Sitten sinä. Sinä kaveri, hei. Bam, son! Kuoliks se edes siihen? Täh. Ai, kuolihan se. Just 16. Dyn. Siihen jää joku toksikin tai joku. Ai, meni ne pois. Onks sitä mun vuoro? Uudestaan. Moi. Lennä. Sen tästä tipui tohon noin, ettei käynyt sen kummemmin. Ammattimies. Sinne mä tähtäsinkin. Ui, komala. Se hyvin lähellä. Ei, mene nyt sinne, please. Ei, aika lähellä käy. Ei se pääse tonne. Eikä mitä käyttää... jetpackia tähän näin. Oppista. Sä voit vähän aikaa leiju tällä näin. Ui. No, mennään tähän näin. Tästä mä voin kai apua singolla. Toi mato vaan nukkuu tuolla noin. Sitä ei kiinnosta. Terve. Oi, mä itekin osumaan. Boks! Ihme, kun ei ite ottanut tosta osumaan. Elikkä tosta menettää healthia, kun ne räjäyttää itteensä. Sitten mennään jetpackillä. Mä oon kyllä niin ammattimies tän jetpackin kanssa. Noi. Sitten X-ää ja... Sitten ammutaan tonne noin. Siitä. Boks! Mä en tiedä, mä taidaan ampu tohon useamman kerran, niin ei tarvi lentää tonne noin. Oliko tuo ylhäällä vielä joku mato? Uudestaan. Box. 8. Sille jäi 2 healthia, ei to tosissas. Saanko näistä joku pro-trofi, jos näin niinku vetää kuolematta läpi jossain tietyssä ajassa? Olettaisin, että sais. Nui. Oliko täällä vielä joku? On siellä yksi mato vielä. Enempää ei oo sitten. Squid Squad, taas niinku tämmönen Splatoon-referensä. Mähän voi ampua tosta noin 2 kertaa singolla, niin se on siinä. Box! Oi! Ai, mä ottanut siitä, otiks mä siitä osumaan? Se oli vaan jotain vettä tai jotain, mä luulen, että se on jotain mätää, niin siitä kuolee. Yes sir! Mä tuun 3. kerran. Ei joudu, se on siinä. Nice! Kato, kun se tippui jorpakkoon. Ammattimies! Se oli nice. GG.
Continua. En mä sanonut yhtäkään tähteä, piru viekö. Temple guards are either poorly paid or forced to guard ancient relics and could easily be bribed to look the other way, but you're best off killing them. He'll be fine with it, it's in his job description. Hiya! Alright, eli tapetaan nyt tästä noi, miten se sano. Mitä noi jätket nyt olika? Ah, täältä sataa jotain paskaa tonno. Miten tässä pitää mennä? Voi oi! Oh my god, oh my god! Mene. Pystyykö tää muka... Onks mulla mitään? Mulla on laskuvarjo. Oh, come on! Nice, elikkä tää pystyy kiertää tänne nää. Mitä noin noin yläpuolella olevat tai lääkkeitä vai mitä ne on? Dyn. Todella rauhallista musiikki. Kai mä näistä saanut jonkun aseen sitten. Baseball batin sain tosta. Jaksas tää muka hyppää tonne noin? Eihän tää jaksas hyppää tonne. Jop, ei jaksa. Ei niin, tästä pääsee tänne. No, hyppääs nyt. Jykä, no, se kävi aika lähellä. Ui, baseball bat. Elikkä tuonne pitäis päästä lyömään tota noin. Sillä on hieno baretti. On kateelle, mulle tommosta noin. We can do this, noi. Ei! Mä oon vielä elossa! Pääsimme tänne. Nice. Mut en mä pääse täältä kyllä mitenkään pois. Uudestaan. No niin, nyt ollaan vissiin samassa kohtaa. Nyt ei mokattais tätä kohtaa. Ui kamala. No ui, venataan, että se tulee tohon noin ja... Nyt mennään. Oi. Kaks otin osumaa. Piru viekö. Ei mennyt sata healthilla läpi. Mikä 50 seconds? Onks tässä joku tietty aika muka? Ei näy ainakaan tossa noin. Hyppää. Ui. Hoppista keikkaa. Tää on easyä. Tässä vaan harjoitellaan näitä perusjuttuja, mut kun mä oon niin ammattipelaaja tässä näin. Ei mun tarvi harjoitella. Tarvinko mun tohon laskuvariin? Noi. Noin ikkää. Terve kenraali. Nyt saatat kyllä pesäpallomailasta. Siitä. Oh, nice. Se kuoli siihen. 4-2 box. Se oli helppoa. Mä sain vaan yhden tähden tähän näin. Oh my god. Mutta tosiaan, eikö me lopeteta tää jakso tähän näin. Mitä mieltä mä oon tästä pelistä? Mun mielestä ei niin hyvä kuin ne alkuperäiset. Ja tota. Ei tuolla nettipelissäkään oikeastaan yhtään pelaaja, joten mä en ainakaan itse suosittele tätä näin nostamaan. Oliko tää PSN Storessa 20 tai vastaavaa, niin. Ei kyllä itse suosittele tätä näin, ne vanhemmat on paljon parempia. Mutta tosiaan, Megaliteri, me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes!